Tässä on siis Samsungin uusi ATIV Boo, joka on ulkoisesti tabletti, mutta josta nousee myös näppäimistö esiin. Windows 8, löytyy myös työpöytää, Windows 8 Pro. Mutta mielenkiintoista tässä on ehkä myös se, taustalta löytyy täysiverinen Android. Näyttö on itse asiassa tekniseltä kantilta mielenkiintoisin ominaisuus. Näyttö on huimat 3200 x 1800 pikseliä, eli 275 ppi näin 13,3 tuuman näytöllä. Kuva on erittäin tarkka, ei sen suhteen valittamista. Ja tämä tarjoaa käytännössä Androidin ja Windows 8 parhaat puolet. Laite itsessään ei ole kevyimmästä päästä. Se on tabletiksi painava, ei tätä pidempiä aikoja käytä näin päin. Mutta tarpeen vaatiessa menee ja näköjään Haswell on toiminut hyvin.